ystä hältti mun soppakaan. Terää puukka. Riitti sanoo. Tuolla sit tuli tällä spintupeperholla keltaisella. Pikkusen pelkäsin, että siima katkee, kun ei ole tapsia. Kun näin, että se oli hauki. Ruokakala. Sopivan kokoinen. Jälleen kerran. Oli muuten harvinaisen terävä puukko tää. Little kalastussarjas. Meni kyllä lihaa hienosti. Kello on 10 ja mulla on pikkusen nää kengät märkänä. Jouduin pelastamaan tuossa äsken sen uuden spintupen. Jouduin vähän kahlailemaan tuon. Täytyy nyt vielä koittaa. Koittaa, jos sais jotakin. Edes vie isomman hauen. Joku virolainen oli tästä eilen saanut 2 kuhaa. Sillä oli käynyt tuuri. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin on varmaan hyvä lopettaa, jos ei lisää saa. Tsempuraa.